täältä kokkikoulusta. Anteeksi, että joudumme tekemään toisen osan, sillä tämä lopetti. Joo. Sen. Tervetuloa taas meidän kokkikouluun. Sinäpä napuri, et saa aloittaa tätä. Ja me... Oi ei. Mitä? Tikku on taas mennyt sinne. Hätäporkkana! Ei hätäporkkana enää auta. Sinä saat luvan etten ottaa se sieltä. Okei. Näin. Ota se paperilta. Pyyhi se paperilla. Noin. Ja sitten taas sekoitetaan. Ja maistetaan. Älä maista sitä vielä. Paperi! Paperinainen. Sitten. Meni vähän sotkuseksi. Sillä ei ole nyt väliä. Näin. Sitten jatketaan sekoittamista. Näin. Päätit sitten laittaa lisää sitä tahnaa. Joo, koska tämä on niin nestemäistä ja se ei saa olla. Tämä tahna on mansikkatahnaa nimeltä. Mansikkatahna. Ei vaan lipgloss. Lipgloss. En kyllä älyä miksi siinä on huulisana, mutta en minä tiedä. Tekijää en kerro, koska oikeudet. Sitten maistetaan. Entä mäkin maistan? Sinä et tykkää siitä vielä, koska se on... Mutta entisessä videossa se tuon tahnan tekijä näkyy. No, hällä väliä. Älä lopeta nyt tuossa. No kun se on niin hyvää. Ai jaa, minä luulin, että sinä vihaat keskeneräisiä ruokia. No eihän se kauhean keskeneräinen ole. Ole. On. Se et saa enää puhua. Lisää appelsiinitahkanaa. Sitten tulee vähän enemmän tätä appelsiinitahnaa. Nyt appelsiinitahnaa on lisää. Näin. Mä voin sekoittaa. Tuolla. Sitten. Okei, mä kerään itteni. Sitten jatketaan se. Nämä kökkärit pitää rikkoa tosi huolellisesti, koska kökkäreet on... Paitsi että tässä ruuassa saa olla vähän kökkäreitä, mutta olen tottunut rikkomaan kökkäreet. Sitten minä haen pellin. Näin, ja nyt otetaan tätä tällä. Näin. Sitten vielä tämä uuni. Noin. Nyt voidaan syödä tätä taikinaa. Hei, anna munkin syödä. Nyt topas. Näin, nyt ja... Se siitä kauneudesta sitten. Njam. Ja täällä pitää kyllä siivota. Kaikki tavarat on ihan levällään. Uhuu. Apua. Ja tämän jälkeen minä kyllä käyn suihkussa. Niin minäkin. Noin, kävimme suihkussa. Sitten pitää tiskata. Ai joo, tuo meidän ruokamme.
Se pitäisi varmaan.